Moikka taas kaikille, Noora täällä. Tervetuloa uuden tutorial-videon pariin pitkästä aikaa. Näitä on ollut vähän harvassa tällä hetkellä, koska näiden tekeminen vie aina hippasen enemmän aikaa kuin perus timelapse-videoiden tekeminen. Tässä on ollut aika kiirettä viime aikana töissä, joten näiden tekeminen on jäänyt vähän vähemmälle, mutta nyt pitkästä aikaa tutorial-videota. Ja tänään mä ajattelin vähän näyttää ja puhua kontrastista, valoista ja varjoista piirustuksissa, ja samat tätä pätee tietenkin sitten maalauksiin. Ja ajattelin tähän demonstroida teille nytten lyykynä piirustuksen tämmöisistä lehdistä, jonka mallikuva mä löysin ihan Royalty Free -kuvapankista. Ja mulla on tässä ihan peruspaksu piirustuspaperi käytössä, ja tämän piirustuksen aikana mä tuun käyttämään Bianion lyykynä, jos se lausutaan noin. En tiedä. Mutta heidän lyykyniä ja sitten Pilotin tuommoista 0,5 lyijytäytekynää, joka kuuluu mun lempparikyniin piirustuksessa. Mä otin tarkoituksella näistä lyijykynistä vain kaksi eri vahvuusta lyijykynää tähän, 3H ja HB. Ja jos joillekin ei sano nämä HB tai 3H tai 3B tai mitään, niin kaikki kynät, mitkä on merkattu H-kirjaimella, tarkoittaa, että ne on todella kovia. Niistä tulee hyvin vähän sitä jälkeä ja se on hyvin haaleaa. Ja sitten kun mennään B-puolelle, että siinä on kirjain ja B, esimerkiksi 3B, 4B, 5B, 9B asti, niin ne on sitten kaikki todella tummia ja pehmeitä kyniä. HB on siinä keskivaiheilla tätä kategoriaa. Ensin mä piirrän tämän piirustuksen suht valmiiksi tuolla 3H-kynällä, eli tosi haalealla kynällä. Ihan sen takia, että te saisitte käsityksen siitä, että miltä se näyttää, kun se on tavallaan ensimmäinen kerros tehty hyvin haalealla kynällä. Ja mikä on sitten se ero, kun siihen piirustukseen tuo reippaasti kontrastia. Tässä mä en mennyt mitenkään kovin tummiin kyniin edes vielä, koska näitä B-kyniähän on siis 9B asti. Itse mä en niin niitä ihan täysin tummimpia kyniä tykkää kovin usein käyttää, koska ne mun mielestä pöllyää liikaa ja en tykkää siitä fiiliksestä, mutta silloin tällöin tulee myös käytettyä niitä. Mä oon joskus aikaisemminkin varmaan puhunut tästä jossain aloittelijoille suunnatussa videossa, mutta siitä miten tärkeää on tuoda kontrastia, ja monet just aloittelevat piirtäjät, maalaajat ei ehkä uskalla tuoda sitä kontrastia tarpeeksi, eli sitä syvyyttä siihen kuvaan ja kunnolla niitä tummia varjoja sinne ja nostaa niitä vaaleita valoja oikein kirkkaaksi. Koska usein siinä on se, että pelätään, että pilataan se työ jollain tavalla, mutta usein siinä on kumminkin se, että jos sen uskaltaa tehdä, niin siitä tulee ehkä vielä parempi. Se, että pitää piirustukset hyvin kontrastittomina, onpas vaikea sana, niin se voi olla täysin tyylielementti, mutta jos halutaan luoda semmoisia oikein silmää vangitsevia kuvia, piirustuksia, maalauksia, niin usein siihen laitetaan aika paljon kontrastia. Näyttää usein paljon vaikuttavammilta. Eli tähänkin mä käytän ihan perustekniikkaa, mitä mä käytän kaikissa mun piirustuksissa, että mä aloitan tosi haalealla kynällä, teen tavallaan ensimmäisen kerroksen piirustuksen suht valmiiksi haalealla kynällä ja sit lähden pikkuhiljaa tummentamaan sitä niin kauan, kunnes se näyttää mun mielestä hyvältä. Mä tykkään käyttää lyijytäytekyniä sitten ihan viimeisissä vaiheissa, tehden tosi tarkkoja yksityiskohtia ja tuoden sitä kontrastia vielä jotenkin enemmän siihen, koska niin saa niin jotenkin nätin tarkkoja viivoja tehtyä. Mutta tässäkin on tärkeää muistaa se, että ei saa missään vaiheessa painaa sillä kynällä liikaa sitä paperia, ettei se paperin pinta vähän menee rikki, koska sit sitä on tosi vaikea enää korjata. Ja se alkaa helposti näyttää sit vähän huonolta, jos se paperi on kovin kärsinyt. Vaikka mä haluaisin tosi kontrastisen piirustuksen tehdä, niin mä en suoraan koskaan hyppää sinne täysin tummaan päähän heti tekemään niillä tummilla, pehmeillä kynillä, koska usein se tavallaan se tumma lyijykynä ei pääse täysin sinne paperin pienimpiin mutkiin, miten tämä nyt selittäisi oikein järkevästi. Mutta ei pääse sinne paperin kunnon sisään, joten se alkaa näyttää semmoiselta, että ihan kun se olisi koskettanut vaan tavallaan ihan sitä paperin pintaa. Niin sen takia mä haluan aloittaa aina tosi haaleilla kynillä, että sen lyijykynän värin saa sinne oikein paperin sisälle. Ja sen jälkeen, kun siihen laittaa sitten tummempaa kynää päälle, niin siitä saa tosi nätin, tasaisen ja sileen pinnan siihen piirustukseen. Mä en tiedä, onko tämä nyt mitenkään järkevästi selitetty tässä, mutta toivottavasti te ymmärrätte, mitä mä tarkoitan.
Sitten yksi hyvä vinkki on semmonen, etenkin jos sä pelkäät pilaavas sen sun työn, joka näyttää tällä hetkellä oikein hyvältä, mutta sä ajattelet, että se voisi ehkä tarvita vähän lisää kontrastia, tai mietit, että mikä siinä ei nyt oikein natsaa, että se ei näytä niin hyvältä kuin sä haluaisit, niin usein se on se, että siinä ei ole tarpeeksi kontrastia. Että ne tummat ei ole tarpeeksi tummia ja vaaleet ei ole tarpeeksi vaaleita. Nykyään meillä kaikilla suurimmalla osalla ainakin on puhelimessa kamera ja jokin kuvanmuokkausohjelma. Ottakaa siitä teidän piirustuksesta kuva, heittäkää se sinne kuvankäsittelyohjelmaan ja lisätkää siellä sitä kontrastia siihen kuvaan. Niin siinä on helppo tapa kokeilla, että mikä kontrastin määrä tavallaan toimii siihen teidän piirustukseen ilman, että teillä on vaarana, että te pilaatte sitä teidän työtä, mitä te olette just tekemässä ja mihin olette käyttänyt jo siihen mennessä paljon aikaa. Kuvanmuokkausohjelmaa voi hyvin leikkiä sen kontrastin kanssa silleen, että voi katsoa, että mikä määrä kontrastia siihen just teidän piirustukseen sopisi parhaiten. Ja useinkaan se ei ole vielä tarpeeksi, että ne tummat varjokohdat on todella tummia, vaan että niitä vaaleita kohtia pitäisi saada jotenkin nostettua sieltä. Tässä mulla on käytössä ihan perus pyyhekumi. Sitten mä käytän myös tuollaista patterilla toimivaa pyyhekumia, joka on kätevä tietyissä tilanteissa, jos tarvii esimerkiksi saada kaikki grafiitti siitä paperilta pois ja tosi tarkoista kohtia. Ja sitten esimerkiksi tuolta noiden lehtien sisältä mä nostan noita valokohtia hiilikumilla. Jos hiilikumi ei ole teille tuttu, niin se vastaa hyvin paljon sinitarraa, joka toimii tässä tilanteessa oikein hyvin. Se on siis muotoiltava tommonen muovailuvahamainen, sinitarramainen pyyhekumi, jolla saa sitten tota grafiittia pyyhittyä pois. Ja luotua sillä sitten pienen pieniä hienoja valokohtia sinne teidän piirustukseen. Ja suurin osa näistä vinkkeistä toimii myös maalauksessa, ei tietenkään noin piirustustekniikka-asiat, mut kumminkin se idea, että antakaa mennä sen kontrastin kanssa, uskaltakaa tummentaa niiden piirustuksia tarpeeksi, mut muistakaa jättää sinne myös niitä valokohtia, koska se saa sen piirustuksen pomppaamaan esiin ja elävöitymään ihan mielettömästi. Tässä on vielä kaksi kuvaa rinnakkain. Tämä vasemmanpuoleinen on otettu siinä vaiheessa, kun mä oon tehnyt tuolla 3H-kynällä piirustuksen siihen mennessä valmiiksi. Ja sitten tämä oikeanpuolimmainen on siinä vaiheessa, kun piirustus on täysin valmis. Ja nämä kuvat on kummatkin otettu täysin samoissa valaisuolosuhteissa ja täysin samoilla kameran asetuksilla. Joten tästä pääsee vähän näkemään sitä, että mitä se kontrasti tuo sille piirustukselle oikeasti. Mä luulen, että tämä video alkaa olla pikkuhiljaa tässä. Toivottavasti tästä sai nyt jotain tolkkua, koska tuntuu aina, että mä ihan höpötän outojani täällä yksinäni. Mutta jos teillä on hei jotain videoehdotuksia tai ideoita, aiheita, mitä haluaisitte nähdä mun tulevilla videoilla, niin kommentoikaa ihmeessä alas tai tulkaa kertoa Instagramissa, mitä haluaisitte nähdä täällä. Ja Instagramin puolella mä itse asiassa taisin mainita tästä kerran hyvin lyhyesti. Kun saadaan 1000 tilaajaa täyteen YouTuben puolella, niin tulisi arvontaa. Ja nyt se 1000 tilaajaa on mennyt rikki, ja arvontaa on tulossa. Ei tosiaan tässä videossa vielä, mä teen siitä sitten täysin oman videon, jonka kautta sitten pystytte osallistumaan arvontaan. Mutta älkää huoliko vielä, siitä tulee sitten omaa videota, kun sitä kerkeen tekemään, jossa sitten ilmoittelen kaikki ohjeet ja kaikki tärkeät tiedot sitä varten. Mut nyt mä lopetan tän höpöttämisen ja kiitän teitä oikein paljon, että katsoitte tän videon loppuun asti. Toivottavasti tästä oli teille jotain hyötyä, jos teille jäi jotain kysyttävää vielä, niin olkaa ihmeessä aktiivisia ja kommentoikaa tonne alas. Vastailen sinne teidän kysymyksiin oikein mielelläni ja me nähdään sitten ensi videon parissa. Kiitos ja moikka moi!